Tervetuloa katsomaan Nikulus Parina Gamerin Minecraft-kommentaria. Olen pelannut jo tätä mappia, minkä tein äsken jo vähän aikaa ja kerinnyt kuollakin kerran, kun jousimies tuo tyyppi ampumut ja sitten mä tein tämmösen patenttitaloon, jossa me oli yö ja nyt me puraan sen ja me lähden ehtimään tavaroita, mistä me saan tehtyä kaikkea. Ja totta vähän puutakin mukaan. Yritän löytää sen paikan, missä me alussa kuoli ja sitten me luultavasti teen taloon ja Lävi. Ossu. Lihaa. Joo, tosiaankin, niin pitää tehdä varmaan puusta taloa ja sitten ruveta mainaamaan. Ja tää taittaa mulle olla tämmönen järvi. Mä olin varmaan lähellä tätä, kun me kuolin ensimmäisen kerran. Saan nähdä, löydänkö mä sen paikan, missä me kuolin. Epäilen kyllä. Possuja. Lihaa. No nyt hajos se kisti. Tuu tuohon väliaikaisesti. Hehe, possut, ette osaa nyt aavistaa mitään. Kuulkaa. Ai ai, nyt pitää kyllä varmaan laittaa nuo lihat paistumaan ja syyvä ennen kuin ruoka loppuu. Vielä syvä yksi. Katsotaan vähän paikkaa tässä sillä aikaa, kun nuo lihat on tuolla paistumassa. No pitää mennä takas, ei se oo tässä ainakaan se paikka, missä me kuoli ensimmäisen kerran. Tuolla on lisää lihaa. Mustekaloi. Kohan ne lihaa tois rillaantunut. Nosta kuus. Varmaan ottais sillä aikaa vähän puuta.
tehdä kirvestä, kun sit sinne menetissä on aika. Kohta tää talo ei ruveta sitten tuota mainaamaan ja... Joo, tuota... Pitää varmaan nyt ottaa nuo lihat lähtee vielä ehtimään sitten tuota... Tää paikka, missä mie kuolin. Ette kerkeä paistu. Nyt vielä ottaa tuo tuota kyytti. Joo, noin. Nyt on tuota... Tää nopeasti. Tänä joo, mulla kyllä oo. No joo, miten tässä nopeasti mietän tänne tän table ja teen tota vielä tähän nopeasti haku, että mä otan tosta vähän tota koalli ja sitten tota paljon kuolee. Tuo working table hajoaa nopeasti, mä tarvitsen vielä mukaan, niin ei tarvitse tehdä uutta. Joo. No joo, ne saattaa olla kyllä ne tavarat häviinyt, mutta pitää mennä sinne samaan paikkaan. Mä teen sinne taloon ja mä rupean aina, pitää tutkia se luola ja kuole passu. Oi voi. Oli jo pääsemässä hyvä alku, mutta sitten kun me kuolin, ne tavarat on jo aika varmasti hävin. Mä luulen, että aika varmasti, että ne on hävinnyt. No. Ei tää ensimmäinen kerta, kun me kuolle heti alus. Kotoitte kyllä nopeasti tätä taloa, koska... Tullaan kohta yö. Äkkiä vaan ottaa se puuta ja tehdä... Tässä mulla kyllä on jo puuta, niin pitää vaan laittaa nopeasti sopiva paikka. Tää tuolla. Minecraft-musiikki soi. Kun löytyi vielä pari lammasta, niin se tulee. Käyn jonnekin sopivan paikka tehdä nopeasti taloon. Tuonne pitää tehdä talo. Nyt äkkiä pitää tehdä tuota puuta sitten. Mistä kiinni nyt äkkiä?